morjesta. Tänään on reippailupäivä. Tervetuloa mun mukaani Köyliöjärven jäälle potkukelkkailemaan. Tämä on se kerran vuodessa, vähintään kerran talvessa tapahtuva aktiviteetti, mitä mä olen tykännyt harrastaa. Ja Köyliöjärvi, se nyt ei ole niin kauhean pitkällä, mutta kuitenkin siinä täytyy lähteä Nakkilastakin ajelemaan. Niin mä lähdin sitten heti Käkkylä tulille ja lähdin ajelemaan kohti Köyliöjärveä. Se potkukelkkailu, sehän on mukava harrastus kerran talvessa sit kokeilla. Siitä tulee lapsuus ja nuoruus mieleen. Ennen kuin hiihdettiin kouluun kesät, talvet, niin silloin kun oli koulussa jääkiekkoa, niin silloin mentiinkin potkukelkalle. No, useimmiten ruvettiin menemään potkukelkalle, kun siihen sai mailat ja luistit hienosti siihen potkukelkaan kyytiin, niin koulun jälkeen pääsi tain viestikentällä vähän Raumalla pelaamaan jäkistä. Sitten iltamyöhään kotiin sitten. Köyliöjäälle on aina kiva mennä potkuttelemaan kelkalla, kun kyläyhdistys on sinne tehnyt komiat radat talkoilla ja sit siellä on lukematon määrä lainattavia potkukelkkoja. Elikkä tää on sikälikin käyttäjäystävällinen kokemus, että sulle ei tarvitse olla omaa potkukelkkaa. Siellä on valmis rata ja valmiit potkukelkat sen kun rupee potkuttelemaan. Me saatiin työmaalta vielä kengäpohjaa hyvät liukuesteet, niin semmoset on hyvät tuolla järven jäällä. Mutta se potku luistaa sillä ikävästi ja siitä tulee kaksi verroin raskaampaa siitä potkuttelusta. Niin liukuesteet kengäpohjaa, niin saa potkuu sitten pitoa. Tässä matkalla vielä on melko pilvinen tää keli, mutta näyttäisi vähän siltä, että tuolla hiukan taivas rakoilee. Vanhaa lamppua siellä näkyisi, aurinkoa voisi saada silmilleen. Katsellaan kui käy. Ruvetaan pikkuhiljaa lähestymään Köyliöön ja voi olla, että menee tuo aurinko kohta hiukan ohi. Tai sitten me saadaan siitä nauttia. Nyt ollaan täällä kelkkarada lähtöpaikalla. Mulla on aina tapana ensimmäiseksi kiivetä tänne lintutorniin. Tsiikata vähän, että onko siellä radalla paljon ihmisiä liikkeellä. Ylhäällä ollaan. Tuolla taustalla näkyy laavu siellä. Nuotiossa palaa komiasti tulet ja muut systeemit. Täältä löytyy WC:t ja muut fasiliteetit. Kelkkoja on pitkälle 30 siinä vapaana, sen kun valitsee vaan sopiva kokos ja sopiva väri se itselleen. Tällä hetkellä tuossa radan alussa siinä on napakelkka, niin siinä on muutamia henkilöitä ja tällä hetkellä taitaa tuolla radalla olla 1, 2 nyt ainakin. 2 nyt ainakin. Mä laitan älykello päälle ja mittaa tää reiti tänä vuonna, että minkäsmoinen kartta siitä oikein piirtyy. Okei, lähden valitsemaan itselleni potkukelkka. Vaikka tommoset punaiset ja vaaleapunaiset olisi hienoja, niin otetaan tommonen sininen. Se on kaikkein isoin. Ensimmäiset 100 metrit on nyt potkuteltu ja ensituntuma on niin sanotusti aika muikkee. Luisto on tosi hyvä ja jää on ihan käsittämättömän hyvässä kunnossa. On tää komia paan. Nyt ollaan menossa ensi kertaa tonne saaren ympäri. Vissiin menee tää lenkki, kun
saaren ympäri on vissiin menossa tää lenkki, tonnoin mitä mua pitkä aikaa toivunut. Mä haluaisin se kiertää monena vuonna. Viime vuonna se lenkki oli aika huonossa kunnossa. Ei sitä pystynyt sitten potkuttelemaan lainkaan, kun oli vesi noussut jäälle. Ja sehän oli ihan sitten pitelemätön tapaus. Kyllä. Täällä on ihan sopiva keli. Pikkusen tuulee, ei paljon paskaakaan. Sen mitä tämmösen laukeella, no aina. Ja tota noin, siitä auringonpaisteessa. Siitä jäi vaan haave. Kyllä, kyllä, mutta ei mitään. Potkutellaan. Niinhän siinä sitten kävikin, että eihän tää aurattu rata kierräkään tätä saarta, mikä tässä nyt on mulla takana, mutta tota, jään päällä on nyt niin vähän lunta, että mä taidan mennä siihen tota noin, jäälle sit vaan normisti potkuttelemaan ja kierrätä pikku saare tästä näin. Ja tää leveä on pitkä, tää on 0,5 kilometriä pitkä ponttelini tota noin, mä kierrän sen ja pistän ton johonkin parkkiin ja hörppää kaakaut ja sitten jatka matkaa. Siitä tulee sinne ylimääräinen lenkki tähän aurattuun rataan, mikä täällä jäällä menee. Mutta tota, niin kuin sanottu, niin jää on tosi makeassa kunnossa. Tulkaa tänne hei, täällä on komia. Täällä niin sanotusti saaren varjossa. Täällä on lunta sitten 3 tai 4 senttiä. Ei ihan paras potkuttelukeli tähän näin, mutta kun pystyy hyvin kyllä kävyttelemään, että ei ole siinä edes mitään ongelmaa. Joo, kyllä. Ja hienoa. Tää on historiallista seutua. Tää kato Köyliöjärven jäällä oli se lalli, piti sitä omaa messuus täällä näin. Lallin kotipaikka taitaa olla tuolla saaressa ja sitten tämän saaren edustalla tuolla on sitten se piispa Henrikin sellainen pikku saari, missä on joku saarnapaikka sitten, mutta tota, mä luulen, että se, tähän kun tulisi metallipaljastimella piippailee kesällä tähän saareen, niin täältä voisi tulla sattumia. Tää voi olla semmonen paikka, että tänne on pistetty ton maa multiin ties mitä. Jumalautsi. Vanha taivas siellä. Kui hieno se sitten. Nyt ollaan täällä Piispansaaren ja ton saaren välisellä poukamalla, minkä mä kiersin tän saaren. Tuossa näkyy tuo Piispansaari. Mä menin siihen seuraan. Joo. Tää oli ihan hyvä lenkki. Jossain kohtaa oli jäälle noussut vesi ja sen jälkeen tuiskanut tämän lumen siihen pintaan. Niin oli muutamassa kohdassa sillä lailla, että jalka upposi hiukan lumen läpi ja märkää siellä. Mutta ei mitään hälyttävää, ei mitään puljuitunut. Kummasti tuo lumi eristää sitä vettä jäätymästä siellä sitten jään päällä. Oh. Mennään tuohon Piispasaareen käydä. Täällä Piispasaaressa ollaan ja täällä on tämmönen joku pyhäinpalvontapaikka. En tiedä mikä tää on. Joo, tää on varmasti ennen ristiretkiaikaa ollut sitten tota, no niin, joku muu kuin Suomen apostolin piispa Henrikin muistolle pistytetty vaasi siinä, joka kadottaa elämänsä minun tähteni ja hän pelastaa sen. Joo, kyllä. Mut tämmönen tää. Täällä on maastossa vielä tommoista niinku kivetystä. Onkohan tässä jonkun sortin maja sitten ollut aikaisemmin vai rekvisiitaksi tehty sitten tänne. Kyllä. Tämmönen. Kesällä tän pääsee veneelle.
mahtaakohan tuossa saada soutupaattia lainata kesällä, kun kerran potkukelkkoi saa tällä talven lainata. Tännehän olisi kiva tulla retkelle kesällä. Joo, eväät mukaan. Rupes vähän ajoviima kylmentämään naamaa, kun paineli niin kovasti tuossa, että tuntui niin kuin olisi ollut vastatuulta. Mä tulin nyt tän järven toiselle reunalle ja tän järven toiselle lähtöpaikalle. Täällä Köyliöjärvessä on kaksi paikkaa, mistä pääsee kelkkailemaan ton järvelle. Ja täällä on myöskin grillaamismahdollisuudet ja laavupaikat. Puitakin näkyy oleva. Ja kaikki puoli. Fasiliteetit on kunnos tämmöstä liikuntamuotoa harrastaville. Kuten näkyy kyltistäkin, ajoneuvoilla on jo kielletty jäälle. Tää on liikuntareitti eteenpäin. Matkasta on nyt tehty 3/4 varmaankin. Ja 4 kilometriä tää lenkki on ollut jo. Ja jää on todella priimas kunnos. Joo, nyt rupes pikkusen satelee lunta, mutta sehän ei matkatekoa haittaa. Joo, tasataan hiukan hengitys tässä, nää käpytellään välillä ja sit taas potkutellaan takaisin lähtöpisteeseen. Nyt kun ollaan tultu tähän lähtöpaikalle, ollaan päästy niin sanotusti maaliin, on aika kiittää kaikkia vapaaehtoisia Köyliöjärven jäällä mahdollista. Ja kaikki, jotka ovat mahdollistaneet tämä elämysmatkailun, potkukelkkailun Köyliöjärven jäällä. Kiitos, iso kiitos. Tämä on tosi mielenkiintoista ja hienoa touhua. Ei muuta kuin jatkakaa. Kelkka siihen parkkiin ja kotiin päin. Olipa taas hieno retki. Kyllä siellä oli iso ryhmä naisia grillaamassa tuolla nuotiolla aavulla. Eli muistakaa ottaa rillimakkaraa mukaan, niin onkai se komiaa. Sitten se on vähän jälkiruokaa. Mä ootelin kupillisen vaan kaakaa tällä reissulla, mutta kyllä se on eväät sitten tekee retken. Se on moro.